sinua rakastan yli kaiken. Minulla tuo sinulle terveisiä. Keneltä? Ahoho, vielä häntä kysyy. Minä en anna sinua toisen. Ei jumalista anna. Tuoko on rakkautta? Naisen osa on olla kiitollinen ja lakaista risut, roskat ja tuskat maton alla piis. Anna Liisa! Onko se totta? Sä sanot pian, onko se totta? Mikä? Mikä? Meistä sinut kuultetaan ensin pyhänä! Mitä tehdä, äiti? Puhu jo! Kenen morsian sinä olet?